Tässä modernissa puutalossa suuri lasipinta-ala ja harkitut materiaalivalinnat luovat tilan tuntua ja saumattoman yhteyden ympäröivään luontoon. 6 skaalan avara lasiliukuovea avartavat tilaa tuomalla luonnonvalon kotiin ja mahdollistamalla vaivattoman kulun sisätilojen ja terassin välillä. Liukuovien kaksivärisyys, sisältä valkolakattu puu, ulkoa punasävyinen alumiini, täydentää harmonisesti talon ulkoverhousta. Avara liukuoven lämpökatkokynnys varmistaa, että sisätilojen lattiat pysyvät miellyttävän lämpiminä kovimmillakin pakkasilla. Isot liukuovet liikkuvat helposti ja sujuvasti. Frost-free-pinnoite pitää näkymät kirkkaina ilman huolta huurtumisesta. Valo ja avaruus ovat kodin keskeisiä sisustuselementtejä. Esteetön valon kulku korostaa materiaalien luonnollisuutta ja tukee arjen mukavuutta tyylillä, kauniisti ja energiatehokkaasti. Tutustu skaalan ratkaisuihin ja tuo kotiisi luonnonvalon kauneus sekä asumisen mukavuus.